Moikka! Te olette kysynyt ja muakin kiinnostaa, että mitä siinä sote-uudistuksessa tapahtuu. Ja nyt me lähdetään tonne tapaan Merja Kyllöstä ja selvittämään, että mitä oikein tapahtuu meidän palveluille vuoden 2023 alusta alkaen. Tervetuloa tämän neljännen sote-uudistusvideon pariin. Tässä videossa käydään läpi teidän lähettämiä kysymyksiä. Mä keräsin näitä Facebookissa ja Instagramissa ja kyllähän te kysyitte. Olen noilla kolmella aikaisemmalla videolla yrittänyt vastata suurimpaan osaan näistä kysymyksistä, mutta nyt on vielä tämmöinen kootut sessiot. Kootut selitykset näistä kysymyksistä, kyllä. Mä oon hyvin sekalaisessa järjestyksessä ja hyvin erilaisia kysymyksiä, mutta lähdetään käymään läpitte. Kysymys on, että onko paikannettu niitä kalliita potilasryhmiä ja onko keksitty heille tehokkaampia ratkaisuja tässä sote-uudistuksessa tai hyvinvointialueella vai onko meitä kusetettu? No ei meitä kusetettu ole, mutta tässähän ehkä se ymmärrys tarvii herätä siihen asiaan, että lainsäädäntö antaa ne reunaehdot, että miten toimitaan. Palvelut siirtyy leveämmille hartioille, maksuvastuu valtiolle, tehokkuutta, järkeistämistä, niin kuin sen rahan fiksua käyttöä. Ja kyllähän meillä täällä niin kuin eduskunnassa ja sosiaali- ja terveysministeriössä on ehdottomasti paikannettu erityisesti päihdepuolen, mielenterveyspuolen erittäin raskaat hoitoketjut johtuen just siitä, että ihmiset ei pääse ajoissa avun piiriin. Kukaan ei puutu, kukaan ei tartu niihin asioihin. Ne ei ole ikään kuin kenenkään ongelmia ennen kuin sitten ihminen on siinä tilassa, että ei pysty enää vastaamaan omista asioistaan, eikä usein myöskään sitten perheensä asioista, toimeentulosta, elämästä, jos sattuu olemaan lapsia tai perhettä. Ja samoin tullaan tänä päivänä erityisesti nyt korona-ajan jälkeen keskustelu raskaista syöpähoidoista, varhaisesta diagnoosista. Aika iso osa nytkin on jäänyt niin kuin diagnooseja tekemättä. Tiedetään, että tulee erittäin iso hoitopaine, kalliita hoitoja, pitkittyneiden vaivojen kanssa ei ole lähdetty. Tulee myöskin menetettyjä ihmishenkiä ja tästä pitää uskaltaa myöskin hyvinvointialueella keskustella. Mitä tehdään? Mitä on varhainen puuttuminen? Mitä on se puuttuminen silloin, kun kohdataan ihmisiä, olipa se hoidon taso tai paikka mikä hyvänsä? Ja ennen kaikkea ehkä se, että mikä on myöskin se ennaltaehkäisevän työn rooli ja miten sitä yhteistyötä tehdään hyvinvointialueiden, kuntien ja kaupunkien kesken, koska iso osa niistä ennaltaehkäisevistä palveluista myöskin jää sinne kuntiin. Että nyt ehkä unohtuu, kun joku kysyy, että jääkö kunnille enää mitään roolia, onko kaupungilla mitään roolia. Hyvinvointipalveluissa, siellä jos mietitään sivistystä, kulttuuria, liikuntaa, urheilua, ihan niin kuin kaikkea tätä meidän perus, mikä pitää meitä järjissään ja niin kuin rakentaa sitä tukevaa toimintaa, mutta samalla tavallahan siellä on myöskin työllistämispalvelut, jotka siirtyy kunnille, ja nuorten työpajatoiminta, niin kuin monenlainen tämmöinen ennaltaehkäisevä, mitä kolmas sektori esimerkiksi on tehnyt tukena ja apuna, mutta myöskin erityisosaajana monella sektorilla, erityisesti mielenterveys- ja päihdetyössä. Mutta mä oon sanonut nyt oikeastaan aika monessakin kohtaamisessa, että nämä on meidän yhteiskunnan tabuja. Et ota pääasiat tai ota päihdeasiat niin kuin keskusteluun, niin se ei olekaan ihan yksinkertaista. Ei ole. Joo, päihdetyötä ja mielenterveystyötä ammatikseni tekevänä kyllä tunnistan sen, että se on kyllä aina se vaikein. Harmi myös, että meille ammattilaisille vaikein ottaa puheeksi, vaikka ei pitäisi olla. Pitäisi kuulua yhtä lailla kuin mitä kuuluu. Niin yhtä lailla kysytään se niistä päihteistä. Mutta eihän se ole kauhean helppo. Ei mekään, kun me nähdään, niin voi sille kysyä, Minkkinen kysyy kyllä sieltä, että jääkö känni päälle. Niin. No, vähän hetkeksi meni niin kuin hernen nenään ja henkeä ahdisti. No, tässä on vastattiinkin jo toiseen kysymykseen, että mitä palveluita kunta jatkossa tuottaa ja tuottaako mitään ja, tai vastaako mistään. Ja just tämä työtoiminnasta ja työllisyyden hoidosta, siihen vastattiinkin. Sitten kysytään hyvinvointialueiden hallinnosta ja vähän tuosta byrokratiasta, että miten se hyvinvointialueiden hallinto on järjestetty, onko hallitusta ja onko lautakuntia tai muuta vastaavaa? No,
lähtökohta lainsäädännössä on se, että hyvinvointialueella on tämä valtuusto, hyvinvointialueella on hallitus, tarkastuslautakunta, ja sitten muutoin hyvinvointialue voi itse määritellä, että minkälaisella mallilla, onko siellä toimikuntia, onko siellä lautakuntia, onko siellä valiokuntamallia. Josta mä sanon sen verran varoituksen sanan, että jos valitsee valiokuntamalli, niin sitten pitää muistaa, että se demokratia ehkä pikkusen kapenee. Eli ne valiokunnan jäsenet pitää valita sieltä aluevaltuutettujen joukosta. Lautakunnassa sä voit tehdä vähän laajempaa valintaa suhteessa sitten siihen, ketkä on vaikka ehdolla tai ketkä on asiantuntijoita kiinnostuneita siinä sun omassa joukkueessa näistä yhteisistä asioista. Toinen kysymys. Miten varmistetaan, ettei tule liian tiukkarajainen toimialaorganisaatio, joka sitten häivyttää tavoitellun integraation? Eli ajatellaan varmaan, että ei tule niin, että nyt meillä on tämä hyvinvointialue, mutta siellä hyvinvointialueen sisällä on tämä erikoissairaanhoito ja on tämä perusterveydenhoito ja on tämä sosiaalityö ja on tämä mielenterveyspalvelut ja on tämä, että miten se sitten, että sen sisälle emme rakenna liian tiukkoja siiloja. Niin, että tavallaan tulisi niin kuin yksi iso laatikko, jonka sisällä kuitenkin ne pienet laatikot on erikseen. Tähän olisi ihan älytöntä suhteessa siihen tavoitteeseen, mikä niin kuin koko hyvinvointialueen toiminnalla ja sillä sote-uudistuksella taustalla on. Et nythän oikeastaan se vastaus on se, että hyvinvointialueen, aluevaltuutettujen pitää, niin kuin, sen valtuuston jäsenten pitää ymmärtää, että mikä tämän muutoksen iso tarkoitus ja tavoite on. Yhdistää, lyödä niin kuin erikoisosaamisen ja perustason osaamisen hynttyyt yhteen. Ja sehän tarkoittaa sitä, että me uskalletaan katsoa myöskin se ihmisen elinkaari. Nythän puhutaan hienosti elinkaarimallista monessakin asiassa, mutta jos ajattelee palveluissa, se on niin kuin se elinkaari ennen kuin olet syntynyt siihen, kun sinut haudataan tai poltetaan tai mitä nyt siellä loppupäässä sitten tapahtuukaan kuoleman jälkeen, niin että kaikki siinä on niinku huomioitu siinä palveluketjussa. Että se ihminen ei ole palasteltu, se ei ole enää siellä haima, maksa, munuainen, käsi, silmä, mielenterveys, vaan se on koko paketti. Se on se Mutikaisen Matti tai Maija, joka tulee siitä ovesta sinne terveysasemalle tai hyvinvointikeskukseen, mikä sen nimi nyt sitten ikinä onkaan. Ja hänet otetaan kokonaisvaltaisesti vastaan, jolloin se varmistuu, että siinä paletissa pitää olla kaikki mukana. Siinä pitää olla Minkkisen sosiaalipalvelu tai päihdepalvelu. Siinä pitää olla perhepalvelu, huomioitu taloudelliset kysymykset, huomioitu terveyskysymykset. Joo, kyllä. Mutta tätä ei niin kuin lainsäädäntö, se ei niin kuin pusera väkisin tekemään, vaan mä painotan sitä valtuustoa. Niin, valtuustoa. Sitten, mistä kaikista palveluista hyvinvointialue päättää? Entä miten käy järjestöjen? Tukevatko hyvinvointialueet niitä? Mites käy oppilashuollon? Miten varmistetaan, että koulujen ja kouluterveydenhuollon yhteistyö toimii? Miten varmistetaan, ettei alueen palveluita alibudjetoida? Nythän kunnat paljon alibudjetoi sotea. Jos lähdetään tästä alibudjetoinnista liikkeelle, niin nyt tässä valmisteluvaiheessa, kun nyt ollaan alueella niin sanotussa vate-vaiheessa, eli valmistelutoimielimet on niin kuin liikenteessä siellä, niin nyt kun ajatellaan vuoden 2022 talousarviota ja tämän vuoden toteutumaa, niin ne on niitä laskentapohjia sitten se vuoden 2023, kun aloitetaan se hyvinvointialueen toiminta, niin sille budjetille. Ja jos niin kuin lähtökohtaisesti tietoisesti tehdään alibudjetoitu niin kuin lähtöstartti sille hyvinvointialueelle, niin mehän ollaan tietyllä tapaa jo valtion sylissä niin kuin tietoisesti. Me tiedetään jo, että me ei tulla sillä rahalla selviämään. Me ollaan ikään kuin huijattu itseämme, me ollaan huijattu valtiota, ehkä siinä ajatuksessa, että no nyt valtionosuusuudistuksessa, jos ne katsoisikin vähän, että me saadaankin sinne muihin asioihin vähän enemmän rahaa, mutta se on niin kuin itsensä huijaamista omilla palveluilla ja niistä otetaan niin kuin niin sanotusti etuottoa rahallisesti ja ihan järjettömästä päästä, koska nyt on niin kuin tarkoitus tehdä muutos, jossa ihmiset saa apua oikea-aikaisesti ja sen takia on tärkeää, että
kaikkien kaupunkien ja kuntien päätöksentekijät on niinku selkärankaisia ja kantaa vastuunsa nyt siinä budjetoinnissa, kun mietitään, että mitä palveluita me halutaan, minkä verran me halutaan laittaa siihen rahaa, niin me tiedostetaan sitten, että jos me laitetaan liian vähän, niin ei me voida myöskään edellyttää, että meidän kuntalaisille alueen ihmisillä on sitä palvelua. Ja sitten se, että niin kun lakisääteisestihän määritellään, että minkälaisia palveluita perusterveydenhuollossa, sosiaalipalveluissa pitää niin kun tarjota, mutta eihän kukaan edellytä laissa, että tarjottaisiin niin kuin vaikka ylipalvelua tai tarjottaisiin enemmän kuin olisi niin kuin pakko. Mutta sen hyvinvointialueen valtuutetut linjaa hyvinvointistrategiassa sen, että mitkä on niitä olennaisia, mitkä on niitä asioita, mitä pitää siellä tehdä, mikä pitää toteuttaa. Ja se pitää tehdä myöskin hyvinvointialueen ihmisten kanssa yhteistyössä. Lainsäädännössä on hyvin vahvasti linjattu siitä, että kuulemiset, osallistamiset pitää niin kuin ottaa käyttöön ja niitä pitää toteuttaa. Ei niin, että me kuvitellaan, että me tiedetään, mitä alueen ihmiset pitää lähipalveluna, mitä he haluavat. Me kysytään, niin. Me kysytään rohkeasti, että hei, mitä te haluatte, niin. Mitä tarvitaan, mikä on olennaista, mitä voidaan hakea kauempaa, mihin ajatellaan, että tarvitaan erikoisosaamista, missä voi luottaa, että ei mun naapuri terveysasemalla tarvitse osata aivokirurgiaa, jos ne parhaat osaajat jossain muualla. Tai sitten se, että sehän olisi aivan älytöntä, jos hyvinvointialueen valtuutetut päättäisivät, että hei, no eihän me tarvita kolmatta sektoria, ei me tarvita yrityskenttää, ei me tarvita niin kuin meidän osaajia yhdistystoiminnasta. Höpö löpö, me tarvitaan edelleen ne vahvat toimijat ja tekijät. Ja miksi ihmeessä hyvät toimintaketjut, hyvät niin kuin tekemisen mallit pitäisi purkaa? Ei, päinvastoin yhdistää niitä niin kuin toisten kanssa. Tehdä niistä niin kuin sellaisia palvelukokonaisuuksia, joissa ihminen ei tipahda minnekään epämääräiseen monttuun tai jää niin kuin jonkun kiinnostuksen ulkopuolelle. Ja mitähän siinä vielä muuta oli? Oli kouluterveydenhuolto. Sessio. Kouluterveydenhuolto. Tämä on ollut niin kuin todella kovan painin alainen kysymys. Ja mä oon niin kuin miettinyt tätä asiaa siitä lähtökohdasta, että onko se olennaista, minkä hallinnon alla se kouluterveydenhuolto tai ne koulun psykologit tai sosiaalipalvelut tai näin on. Vai onko se olennaista, että se lapsen, nuoren palveluketju on toimiva? Että se ei ole niinku eriytetty silleen, että okei, no nyt tässä on Pirkolla vähän jalkakipeä, me katsotaan, mutta Pirkolla saattaa olla myöskin vakavaa masennusta tai kotona ei ole asiat kunnossa. Että siellä olisikin sitten sen terkkarin tukena niin kuin toimiva palveluketju, jossa lapsi ja nuori saa sen avun ajantasaisesti. Et mun mielestä se hallinto ei ole olennainen, kenen alta se palkka tulee, vaan olennaista on se, että ne palvelut toimii sujuvasti, joustavasti ja sen ihmisen lähtökohdasta. Et mä ajattelisin ainakin itse ammattilaisena, että on parasta. Et mulla on koko tiimi, mulla on siinä Minna ja Maria, Lissu ja Kalle ja Jussi, jonka kanssa mä teen tiiminä, ja me voidaan auttaa lasta ja nuorta niin kuin kaikissa vaivoissa. Työpaikat kiinnostaa, työ kiinnostaa. Montako uutta työpaikkaa, jotka kustannetaan samasta veropotista? Vai siirtyykö esimerkiksi kaupunkien ja kuntien vastuiden siirron myötä myös ammattilaiset työn mukana? Yksityisellä puolella kutsuttaisiin fuusioksi tai liikkeen luovutukseksi. Tätäkin kutsutaan liikkeen luovutukseksi. Nehän siirtyy niin kutsutaan, joo. Vanhoina työntekijöinä. Joo. Toimijat siirtyvät hyvinvointialueen palvelukseen, kyllä. Palkkavastuut, eläkevastuut, kaikki siirtyy. Poliittinen kysymys ja varmasti ja vaikea kysymys tulee myös olemaan se palkkaharmonisointi, mitä hyvinvointialueella tehdään, koska nyt on kilpailtu palkoilla. Niin kuin samankin vaikka jos mä ajattelen Pirkanmaata, niin Pirkanmaan sisällä on kilpailtu sosiaali- ja terveysalan työntekijöiden palkoilla, ja nyt kun tehdään hyvinvointialueen palkkaharmonisointia, niin se onkin sitten kiinnostava, että ettei vaan laske palkat, vaan miten sitä sitten harmonisoidaan, että ei ole samasta työstä ihan eri palkka. No kyllä lähtökohtaisesti niillä alueilla, missä tätä palkkaharmonisaatiota on tehty jo, niin on ne tilanteet ollut ainakin tähän asti sellaiset, että ne palkat on niin kuin pääsääntöisesti noussut. Ja sitten on ollut harmittavia esimerkkejä, palautteita on tullut tosi paljon, että palkka ei ole liikahtanutkaan yhtään mihinkään, vaikka tätä keskustelua on käyty.
Ja tässä tietysti olennaista on se, että ihmisiä kohdeltaisiin yhdenvertaisesti. Ja tämän, mä väitän, että tästä palkkaharmonisaatiosta tulee vielä kova vääntö alueiden kanssa ihan jo senkin takia, että myöskin sitä rahoitusta ei ole mietitty tässä kokonaisuudessa loppuun asti. Että se on niinku semmoinen, mikä on hyvin päätöksentekijä niinku tunnistettava ja tunnustettava. Ja ongelmalliseksi ehkä niinku täältä valtion päätöksentekotasolta tämän tilanteen tekee se, että osa alueista on jo tehnyt tämän palkkaharmonisaation. Ja kunnat, kaupungit on maksanut siitä niin kuin ison potin ja nyt sitten osa on vasta tulossa tekemään sen ja on lähdetty keskustelemaan, että pitäisikö valtion tulla tässä jotenkin vastaan niin kuin alueita ja miten se tehtäisiin sitten yhdenvertaisesti niiden alueiden suhteen, jotka on jo niin kuin hoitanut tämän asian. Mutta isoissa hyvinvointialueissa, jos on paljon työntekijöitä, niin siis puhutaan tänä päivänä jo niin kuin satojen miljoonien muutoksista. Ja kyllä tämä tulee olemaan niin kuin ison keskustelun paikka vielä, että uskallan tässä sanoa sen, että ei ole loppuun asti niin kuin tätä korttipakkaa katsottu, että miten se tulee sitten hoitumaan ja miten tästä myöskin niin kuin taloudellisesti selvitään. Mutta kyllä henkilöstö on niin kuin palkkansa ansainnut, että siitä asiasta ei varmasti ole erimielisyyttä. Tällainen hyvin yksilötason kysymys, eli että pääsenkö samaan rahaan ja samoilla ehdoilla kuin ennen sosiaali- ja terveyspalveluihin? Eli soitanko, varaanko netistä ajan kuten ennenkin ja homma järjestyy? Kyllä, näin se lähtökohta on. Ja se, toki palveluita voidaan tuottaa monella eri tapaa. Nythän puhutaan just siitä, että meillä voi olla liikkuvia palveluita, meillä voi olla digitaalisia palveluita. En tarkoita sitä, että jos ihminen jonkun onnettomuuden seurauksena päätyy sairaalaan, niin se on niin kuin ensimmäisenä digitaalinen palvelu, että siellä on niin kuin skanneri katsomassa, että miten homma hoituu. Vaan siitä, että jos sulla on vaikka korvatulehdus tai virtsatieinfektio tai kynsi pykii jostakin irti tai jotain tällaista, mitä voidaan niin kuin hoitaa ehkä niin kuin siinä ensitasolla puhelimitse tietokoneen välityksellä, tsekata, että mikä on tilanne, mihin sun tarvitsisi mennä, missä se hoidetaan. Mutta pääsääntö on se, että sä pääsisit nopeasti siihen. Et joidenkin asioiden kanssahan sä voit hetken aikaa odottaa, että se tulee hoidetuksi, mutta sä tiedät, että se on jo niinku etenemässä se asia ja se on otettu vakavasti. Et kyllä se lähtökohta on, että samalla tavalla kuin tähänkin asti, mutta vielä niinku sujuvammin ja ajantasaisemmin niinku kaikkien osalta. Et selkeästi kysyjä on päässyt ihan hyvin hoitoon aiemmin. Kyllä jo, oli tyytyväinen ollut hoitoon. Saako työterveyden asiakas käyttää sote-alueen peruspalveluja, esim. Labraa, vai onko meidät sidottu työterveyden tarjoajaan? No tässä on se yksi iso rajapintakysymys, mikä mun mielestä on niin kuin siellä hyvinvointialueella itse niin kuin ratkaistava ja mietittävä, että halutaanko joustavasti tarjota mahdollisuus palveluun. Tähän astihan on lähdetty siitä, että sitten se työterveyshuollon tarjoaja, niin kuin mennään niin kuin sen palvelun tarjoajan mukaan. Mutta että jos mietitään niin kuin semmoista joustavaa juttua, että jos sä oot vaikka lapsen kanssa käymässä laboratoriopalveluissa, niin tuntuuhan se aika erikoiselta, että sun pitäisi mennä sitten toiselle palvelun tarjoajalle, että hyppyytetään niin kuin paikasta toiseen. Mutta tämä on niin kuin rajavinta kysymys, joka pitää siellä hyvinvointialueella ratkaista, että halutaanko tarjota oikea-aikaista, nopeasti mahdollistaa joustavat ja toimivat mallit. Vai ajatellaanko se, että siinä on jälleen kerran raja-aita, me emme voi tehdä, kuka maksaa, kuka hoitaa. Koska laskuttaahan se voi sitten niin ihan keneltä vaan, että se on kyllä niin kuin enemmän tahtokysymys. Mm. Kyllä. Ja taas palataan siihen, että hyvinvointialueiden valtuustossa on aivan jumalattomasti valtaa. Niin. Miettikää, nämähän on ihan hirveitä satraappeja nämä hyvinvointialueen valtuutetut. Viimeinen kysymys, ainakin tältä erää. Miten huolehditaan siitä, että naisiin kohdistuvan väkivallan vastainen työ ja uhrien palvelut ovat saavutettavia myös hyvinvointialueella nykyistä vahvemmin? Joo, tämä oli sellainen kysymys, mihin mun piti oikein itse. Onneksi Minna olit niin reilu, että laitoit tänne etukäteen, että mä en ollut ihan kuutamolla. THL itse asiassa vastaa niin kuin tänäkin päivänä tai niin kuin näiden turvakotipalveluiden apupalveluiden koordinoinnista, järjestämisestä, sen palveluverkoston kehittämisestä ja tukemisesta.
Ja tavoitteena on ollut niin kuin jo pitkän aikaa laadukkaat ja alueellisesti tasa-arvoiset palvelut. Ja kun lähtökohta on se, että kaikilla alueilla, eli ennen se oli maakunta, se yksikkö, jatkossa hyvinvointialue, niin jokaisella hyvinvointialueella pitäisi olla niin kuin yksi tämmöinen paikka, josta sen avun ja tuen saa. Ja se ei ole niin kuin poistunut mihinkään tässä sote-uudistuksessa eikä hyvinvointialueelta. Mutta tässä tullaan jälleen kerran siihen, että hyvinvointialueen valtuutettujen pitää muistaa, että nämä lainsäädännölliset velvoitteet on edelleen voimassa. Ja lähtökohdat siellä THL, eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ohjauskoneessa. Et nämä on taas niinku sellaisia asioita, jotka voi vaan unohtua ikään kuin siinä valmistelussa ja asian työstämisessä. Mutta valtuutettuja hihasta, että olettehan muistanut, että nämäkin on täällä ja lait ei ole muuttunut, että palvelua pitää tuottaa. Eli voidaan varmaan rehellisesti todeta, että edelleen toistaa sitä, että hyvinvointialueiden valtuutetuilla on valtava niin kuin vaikutusvalta siihen, miten meidän sosiaalipalvelut, terveyspalvelut, palo- ja pelastuspalvelut tuotetaan, missä mittakaavassa niitä tuotetaan, kuka niitä tuottaa ja että millaisia palveluketjuja tehdään ja myös se, että mihin sitä painotusta niissä palveluissa, että me saataisiin sitä sinne perustasolle, oikeasti sinne perustasolle sitä painotusta niin, että se erikoissairaanhoito todella on vain erikoisissa tavalla, että se ei, erikoissairaanhoito ei paikkaisi niitä perusterveydenhuollon valuja. Ja sama myös sosiaalipalveluissa niin, että meillä aikaisemmassa vaiheessa ihmiset uskaltautuisivat niin kuin palveluiden piiriin ja että he saavat niin kuin heille sopivia palveluita ja että myös niin kuin sosiaalipalveluissa, että ne asiakassuhteet on pitkiä ja ne on luottamuksellisia. Nyt eduskunta ilmoittaa meille, että kiitos, tämä riitti. Tai ministeri puhuu sen. Ai sen se ilmoitti. Niin, että nyt on ministerin puheenvuoro. Todennäköisesti ministeri Haavisto puhuu Afganistanista tuolla salissa. No niin. Mutta me puhuttiin sote-uudistuksessa ja me jatkamme sitä varmasti meidän poliittisen uran, koko poliittisen uran. Ihan varmasti jatketaan ja muistakaa, hyvinvointialueen vaalit tulevat, valtuutetut ovat tulevaisuuden kingejä, niitä teidän palveluiden ohjausavaimen hallitsijoita. Eli jos ajattelet, että no en minä äänestä hyvinvointialueen vaaleissa, niin sehän tarkoittaa sitä, että sä oot nakannut sitten sen omien palveluiden hyvinvointiavaimen sinne ojanpenkalle. Joku muu päättää ja joku muu voi päättää, että ne palvelut ei sitten olekaan sun lähellä. Eli käytä valtaa fiksusti ja käytä sitä ehdottomasti. Kyllä. Kiitos, Merja.